No niin, hyvää alkanutta vuotta kaikille. Ensimmäinen päivä ensimmäistä herran vuotta 2025. Minä laittoin tuossa 2 aikaan pressuhallin lämpimään ja kello on nytten 23 yli, eli noin 25 minuuttia on nyt puhaltanut se hallipuhalli. Ja sillä on pikkusen lunta tuolla katolla, ei oo paljon. Tuo nyt ei haittaa mitään, mutta katsotaan mitenkä se puttoo siltä yksin poikkeava, puttoako ollenkaan. Arvaako kukka miten ollaan menossa pressuhalliin tekee? Onko mitään veikkauksia? Ministeri Salakku on mukaan. Tämä ei ole minun lempihammoa. Tämä on niin sotkusta hammoa yleensä. Ja sitten kun nämä vehket ei anna toimia, ne tappelua vastaan. Katsotaanhan minkälainen sotku suohon aikaiseksi ja mitenkin se ruppaa jo ensimmäisenä päivänä vastustamaan nämä hommat. Nämä on semmosia hommia yleensä, mitkä vastustaa, jos vastustaa. Vastustaahan tietysti moni muukin, mutta nämä etenkin. Niin katsotaan. En tiedä mitenkä kuuluu iäni. Tuo kohina, aikamoista kohinata pitää tuo hallipuhallin. Niin katsotaan, siellä oli 5 astetta pakkasta 25 minuuttia sitten. Nyt näkyykö sinne katsomon, niin 4 astetta lämmintä. Eli 9 astetta on lämmennyt 25 minuutissa. Ulkona joku 6 astetta pakkasta. Kyllä tiellä jo tarkennut. Joo, mulla on tämähän minä laittoin kanssa. Yhdellä videolla taisin oleella, että 8 kilowatin, mutta kyllä tämä taas on 5 kilowatin tämä malli. Mutta mukavasti puhaltaa tämä tähän työpäivänä. Tässä on kyllä hyvä tehdä nyt askarrella hommia, kun on tämä pian. Ja tämä ei pidä pahoa. Ja sammutetaan kohta tuo hallipuhalli ja laitetaan vaikka tuo kaasut tuossa. Siellä se lämmittää Fiatia samalla. Käytetään Fiatinkin laittoon roikkan, niin jos ei joku jo arvannut, niin päästään tappia rasvoamaan, niin tuo mikä keinu tappi se onkaan, niin rasvattaa sekin. Minun käsityksen mukaan ainakin se on parempi rasvata, kun nostaa tuon keulan ilman tuolla kuormoilla, se menee se rasva sinne oikeeseen paikkaan. Näin minä olen ainakin käsittänyt, en tiedä. Minun käsitykset ei ole aina se absoluuttinen totuus. Joo, mutta katsotaanhan salakkua, mitä sitä löytyy. No niin, nyt on kaasu laitettu päälle ja nämä polttoöljyvehkeet sammutettu, niin on vähän hiljaisemmin. Katsotaanpas tämä salakku nyt. Moni on varmaan tämmöisen jo nähnytkin. Mulla on muilla kanavilla. Itellä tämä sattui silmään ensimmäisenä, taisi olla Tommy's Workshop, semmonen kanava. Varmaan moni seuraa minun kikkaahtojistan sitä kanavaa. Sillä on kyllä hyviä videoita. Ja että se talli kun olisi semmonen talli, kyllä minä on sille miehelle katteellinen. No, näillä mennään. Niin, nyt ensimmäisenä kun ruvetaan näiden rasvojen kanssa leikkiin. Niveltappirasvohan meillä on tässä. Pistetäänhän nämä paljon kehutut rukkaset kättä. Tämä on jotenkin niin sotkusta homma. En tiedä onko tämä muilla nää sotkusta vai onko se vaan minulla tämä, vai onko se tämä prässi, kun minä en ole ihan 100% tyytyväinen tähän. Vaikka tämä halapa oli, niin olisi voinut luulla, että tämä on silloin hyvä. Halapa ja hyvä. Iso ongelma tässä rässissä minun mielestä on se, tietysti kun mulla ei ole kokemusta muista akkurässeistä. Tänne jepi helvetisti sitä rasvoa tänne tuuppi. Se ei jostain syystä se määntä. Jummiko se määntä tähän putkeen?
että se ei sitten työnnä sitä rasvaa. Ja sitten kun täältä ennen tulee rasvoa ja tämä ottaa irti, niin siellä on vielä tyyliin puoli tuuppia sopi heittää sitten mäkki. Mut se hyvä hommahan tässä on. En oo Vevorin kanssa yhteistyötä, en tiedä. Ainakaan toistaiseksi. Niin tähän käypi ne Makita-akut. Onko mulla teillä yhtä akkua? No eipä oo. Mutta näitä kannattaa tietysti käyttää, näitä on nämä paljon sirompia nämä 2 ampperitunnin Vevorin omat akut kuin Makita-akut. Mutta sitten kun näistä aikaa jättää, niin pystyy käyttämään Makita-akkuja. Tein tähän salakkuun tämmösen. Jos jollain on tämmönen, niin suopin tehdä kanssa, mutta ei oo tietysti pakko. Niin tämä sopii näppärästi kyllä kiinni tämä salakun, kun minäpäs näytän. Tähän kaivelin kato tämmöset urat. Että tämä männöö tämä letku tähän ja sitten kun on kansi kiinni, niin se mahtuu. Ei tarvi purkkoa letkua irti tuosta. Elikkä tämän näköinen pakettihan tämä. Hinto nyt en muista, mutta jokainenhan se voi varmaan sitä Vevorin sivulta selvittää. Mutta laittakaa kommenttia, kellä on Makita ja Milwaukin näitä akkurässiä, että mitenkä tyhjäksi siinä männä nämä tuupit. Jääpikö sinne hirveästi? Vai eikä oikeesti halvalla se ole hyvä? Mikä sinä maksaa? Tällä ei nyt muistaakseni oo. Mitähän rasvot siellä on viimeksi? Ei niin, no nyt. Tuossahan tuo on. Se oli kyllä huono puoli tässä. Tämä se alkuperäinen se pian, niin se hirtti niin tiukkaan niihin nippoihin kiinni, että ei tullut mitään. Minä joudun muutaman kerran purkamaan sen koko pian, että minä saan irti sen sitä nipasta. Niin sitten minä IK:lta ostin tämmösen Mato-merkki se. Rasvarässi miehet tietää varmasti Mato-rässit, ne on hyviä. Niin tämmöset. Tämä oli helekkari hyvä. Mä useamman 10 maksoin. Olihan se aika kallis, mutta tämä ei juminut kertoakaan, mutta pirulla niin tästä tuommoinen 1 kynsi antautui. Meni rikki. Meidän pitää IKH vähän keskustella tästä nyt. Minkälainen takkuu tällä on. Minä en ole muistanut tätä vielä ottaa mukaan, mutta ei sitä vielä vuotta ainakaan. Kyllähän tämä se olisi kestävän, kun useamman 10 maksaa. Niin en laita sitä alkuperäistä piätä tuohon kiinni. Se on selvä, että se rupeaa niin paljon vastustamaan. Niin mullahan on tiellä katsottu ihan paketissa oleva tämmönen Maton rasvarässi. En on niin reipas, että rupean tällä etukormoja jokkasta nippoa pumppoamaan vaikka. No, voisi se olla, että pääsis paljon helpommalla, mutta kokeillaanpa tapella, mitenkä hyvin se rupeaa ensimmäisenä päivänä jo vastustamaan. Suohanko me tästä laitettua tuo kärki? Näissä on nimittäin hyvät näissä Maton prässeissä nämä käreet. Mulla oli tämmönen samanlainen lainassa yhdeltä kaverilta, niin nää yhden kaivuri sillä muutaman kerran rasvasi ja ei ollut mitään ongelmata nämä pian kanssa. Tosi hyvin toi. Kävisikö, olisikohan tässä tuurilla samaa kierre? Irrotetaanpas tämä nyt tästä. No tämähän oli kevyesti tässäkin. Nyt vaan toivotaan, että tämä kärki kävisi tähän Vevorin rässiin. Onko sama kierre? Kyllä on. Onpa hyvä homma. Tämä pelasti jo tämän päivän varren. Katsotaan. Tämä laitetaan takaisin tänne pussukkaan sitten. Mä mietin tätä, että minä tekisin tästä noille laakerille. Laittaisin laakeri raspoa vaseliinia tähän, että niitä ei ole niin hirveästi, niin saisi lingosta ja murskaimesta ja hakkurista ja näistä rasvata laakerit täällä käsikäyttöisesti ja sitten nuo nimeltapit, kun niitä on vähän enemmän kuin kuormoja, niin ne ajelisi tällä Vevorilla sitten. Kokeillaanpas mitenkä Mato toimii.
Näin. Ja nythän se alkaa se sotkunen homma. Kyllä ollaan kohta, on koko ukko tuossa tappirasvassa ja kaikki vuodet joka paikka. On kamerat tappirasvassa, puhelimet tappirasvassa, lampuha tappirasvassa, takki tappirasvassa, kissakin on varmaan tappirasvassa. Ihan kaikki. Liikohan tiellä mitähän rasvaa. Tämä laitetaan nyt tähän kiinni, niin tämä ei pieksä meitä. Syppäs siinä. Mittehän teillä on. Väristä pietellen teillä jotakin laakerirasvaa. Etteikään kohta niin kuin tälle metsämanille, että tullut rasvaräässistä turpaa. Siitähän se taas melkein kuuluisuus alkaa tällä manilla. Ei kyllä tiellä taitaa olla tappirasva. Tai ainakin paljon on se video sun näyttökertoja ja onhan se hauska video. Ei siinä mitään. Tämä on kanssa yksi tässä. Jumaliste, kun tämä tarttuu tämä purkki tähän mäntään kiinni, niin se ei muuten sitä traktorilla vette tämä oikeesti tämä tuupi tieltä poikki. Ei hyvä, ei. Tähän pitää olla jotkut lukkopihit ja ne laittu ja sitten en tiedä. On tämä melkoista taistelua tämä. Hyvin todennäköistä, että tuolla mato ihan manuaali prässillä olisi jo tuolta kohta rasvattu tuo kuorma. Ei, tämä mennään kappalees kun tämä vettä. Teikö tämä purkko koko... No noinhan se tullut tähän asti, mutta siihenpä se sitten pysähtyy. Oletko myös sitä tähän penkkiin? Tätä minä vähän tarkoitin tässä rasvarässin hommassa, että ei ikinä mene niinku... Tämä on melkoista kohellusta joka kerta. Mutta kyllä niitä vaan olisi hyvä muistaa välillä rasvata. Sieltä tullut tuosta kuutiota tätä rasvaa tähän päivälle. Mulla nyt oli tuo rasvapurkki tuolla uunin päällä sisällä lämpimässä, että jos se olisi nyt juoksevata tuo rasva, että se tulisi vaikka läpi tästä. Eikä tämä pystyy olemaan tämmönen. Ei tämä Tämä hirttää oikeesti niin tiukkaan tämän putke, että tämän patruunan tänne sisään. Minä en kuule vitsailu, kun minä sanoin, että tämä pitää traktorilla vetää tästä irti. Nyt se lähti. Tämä voi olla osasyy siihen, että minkä takia se ei tyhjene tuo tuupi, kun tämä jotenkin jummii tämä mäntä tähän putkeen. Sitten se ei mene niinku ylöspäin, eikä se meinaa tulla siltä poiskaan. Niin kokeilepa nyt tuota keramikpastea laitetaan tuohon mäntään. Jospa se sitten luistaa sillä paremmin. Tämä onneksi tämä taisi olla tämä biohajovo, tämä vörtin tappirasva, niin laitetaan se tänne kierrätykseen. Noin. Hyvä. Pistetäänpäs ihan perruttaan tota. Veikkaat sitä haittaakaan sillä.
Miettän tämä ihan tonne alas ja no seinämät. Mä pääsen sitä seinämien voitelusta pirunkaan hyötyä, kun sehän tullut se tuupi tähän. Mutta kokeillaan sua vähän tähän. Pistäkäähän kokemuksia, jos on näitä memorirässiä jollain muullakin. Mitenkä ne on pelannut vai joko ootta heittänyt niillä vesilintua. Nää valehtelisin aika pahasti, jos sanoisin, että on ollut kyllä hyvin tyytyväinen. Mitähän tällä nyt tapahtuu? Taja sua tuo takkas suihkittua tuonne oikeeseen paikkaan. No, mutta kokeillaan. Laitetaan siihen. No. Tämä on kanssa, minkä ekalla kerralla huomasin, niin tämä ilmaruuvi. Niin lingon alle kömmin ja rupesin sitä rasvoamaan ja painatin, että mikä siellä kun ei tule, niin tämä juuttaus oli pyörinyt auki ja mullahan oli tätä puoltuupia tässä hihassa sitä rasvoa, kun se oli tuolta työntänyt, niin tämä kannattaa oikeasti laittaa sitten kirreelle. Se aukkii muuten itsestä. Akku paikalla ja katsotaan ruppeeko sitä tulemaan sitä tavarata. Siinä olisi jo varmaan sukkelimmat rasvannut 2 kertaan tuon etukuormojan tuolla matorässillä. Mutta kyllä tää on kahtonut tuon Metsämaniikin videota, niin kyllä siellä joku voimasana on päässyt se Milwaukee-rässinkin kanssa, että ei se sekään oo sitä aina sitä viheltelyä vuo. Onhan tämä melkein. Nyt rupeaa vähän epäilyttämään, mutta onkohan käyttäjästä vikkoa vai Eihän tämä ihan tanssia ollut tämä Memorin Brassin kanssa tämä elämä, mutta kyllä minä tyyliset teiltä on rasvastunut tulemaan pihaan. Ei oo vielä aikaisemmin ihan näin paljon vastustanut tämä Brassi. Kyllä se on tämä ensimmäinen päivä ensimmäistä, kun se alkaa tämä kellijus. Nyt tehdään silleen, että muutetaan tämä video matoprässin esittelyvideoksi.
Tehdään tästä taskulamppu. Tässähän oli jossain tuo valokin, katsopas. Mistä se lähtee pian? Onko tuolta? Nää. Tämä on hyvä taskulamppu, tämä Vevori Brass. Itse asiassa aika surkea on kyllä siinä. Ehkä uskallan sanoa, että en voi suositella. Vaikka tuo halpa on, niin varmaan mennään kaikki Vevori yhteistyömahdollisuudet tässä, mutta en suosittele tuota rasvarässiä. Laittakaa muut kommenttia, että ootteko ollut tyytyväisiä vai onko samanlaista leikkimistä sitten muillakin tuon kanssa. Otetaan äkkiä tämä irti ennen kuin nyt se on se rasvapirullainen tuolla tuupissa. Ei se auta kun toinen rasva hakemassa. En ruppe purkamaan se on niin sotkusta hommaa tuossa. Oi vai. Kuuletteko, sieltä lähtee kuule lumet tippu. Vajaan tunni on nyt ollut tuo lämmöt piellä. Akkuhan se pitää ottaa kyllä irti. Semmonen oli tämä Vevori akkubrassin esittely. Jos haluaa hermosan menettää ja on aikaa leikkiä tuolla niin voin suositella. Takaavellaanpas tämä nyt ihan oikea rässit. Laitetaan tämä pää tähän takaisin. Kummasako se oli? Onko sillä mitään merkitystä? Samanlaisia päitä taittaa olla molemmat. Se on aika synkkiä ajatuksia pistää päähän tuommoinen. Mitä kaikkea tekis meillä tehdä tuolle akku rasvaprässille. Tämä pelastaa meidän pään. Siitä minä on 110% varma. No niin, kokeillaanpas nyt ladata tämä Eihän näitä tosissaan pitäis mennä hirveästi kehumaan. Katsottapas tulloko tie. No. Kyllä. No niin. Aloitetaanpas vaikka tuosta. Tällä rässillä en oo nyt tätä kuormaa jo ennen rasvannut. Tähän pitää kyllä ehdottomasti sulla se nätistimmän. Hyvä. Lähti vielä irti. On se jännä mitenkä se joskus hirttää sen niin tiukkaan ton nipaan tuohon. Se ei lähde kuin räijättämällä sitä. Ai että toimii. Kehuttahan vähän lisää, niin kyllä se kohta vastustaa.
Nyt ne on rasvattu ja taion tästä eteenpäin rasvata tällä matoprässillä ja voin antaa kyllä lämpimän suosituksen. 6/5 pistettä tälle matoprässille ja Vevorille en ilikki sano. Mitä minä siitä nyt ajattelen. Jos jotakin kiinnostaa tommonen Vevori akkuprässi, niin laittakaa kommenttikenttään, voi halavalla lähteä nyt. Ja se, joka ostaa tämmöstä käsiprässiä, niin älkää ostako mitään halapaa. Tämä oli alle 50 ja tämä on hyvä. Ei kannata niiden halapojen kanssa, se on semmoista leikkimistä, minä tiedän se ihan kokemuksesta, että mato, tai sitten mulla oli joskus tuo Lincolnin prässi, niin en muista, että sen kanssa nyt olisi hirveästi tarvinnut leikkiä. Tai älkää ostako niitä markettiprässejä. Se keinutappi meinas nyt unohtua. Rasvattaanpa se ja onhan tiellä tosissaan tiellä etuakselistossa vielä näitä nippuja. No niin, nämähän ne on melkein tärkeimmät muistot rasvat. Riittääkö meillä vielä rasva? Se äkkiä tuommoinen tuupimänne. Varsinkin tuolta akkuprässillä, kun sinne jääpi niin paljon sitä. Heilutellaan niitä vähän. Ja ei unoheta tätä toista. Ruppeeko nyt rasva loppu? Aika sopivasti riitti. Vielä viimeiset sieltä. Kyllä. Vielä sieltä tuli. Joo. Tuonnehan sitä taas nyt aikamoinen köntsä tullut. Vähän ehkä liikkookin. Joo, siinäpä se oli rasvailut. Hyvä. Bonusmateriaalina katsotaan lumien puottelua. Tästä minä olen ottanut näin ja lähtöä mukavasti. Näin. Menkääpä tonne ulos kahtomaan, niin minä puottelen teiltä. Joo. Kylläpä ne siltä suht hyvin tuli alas. No se tuo toinen puoli putosi kyllä paljon helpommin, kun se puhalti vähän tuonne toiselle puolelle tuo puha. Tiedän näkyykö sieltä niin korkeata mitään. Kyllä ne aika hyvin sopi. Välillä joutuu vähän kaapimaan sitten tuolta ulkopuoleltakin niitä. Mutta ei ole ollut vielä ongelmia lumien kanssa, jos joku sitä pelkää. Kyllähän niitä saattaa jossain vaiheessa tulla. Sitten kun ikkei tullo ja ruppee väsymään nuo putket, niin tuohan näin. Mutta joo, semmonen rasvarässivideo tällä kertaa. Eiku hyvää illan jatkoja.
seuraavan kertaan. Muistakehan tilata kanava, jos tämmönen säveltäminen kettä kiinnostaa. Hyvä. Näkemiin.